Nuoren supertähden ammattilaiselämään mahtuu kiperiä tilanteita, hektisiä aikoja ja sitäkin isompia päätöksiä. Ja tilanne on nyt tällä hetkellä se, että meidän CSGO-kokoonpanon Nikita Sirmitev, eli Derkeps, on itse päättänyt jäädä tauolle kilpapelaamisesta. Nikita tulee keskittymään opiskeluun. Meidän mielestä tämä oli poikkeuksellisen kypsä päätös ja kertoo aika paljon siitä, minkälainen Nikita on ihmisenä. Organisaation puolesta me totta kai tuetaan häntä täysin ja nyt toivommekin hänelle työrauhaa opiskeluita varten. Ja tämä on ehkä hyvä muistutus meille kaikille siitä, että elämää löytyy myös kilpapelaamisen ulkopuolelta ja vaikeita ja isoja päätöksiä joutuu aina tekemään. Ehkä tässä nyt isoimpana meidän puolelta on vielä se, että valtavan suuri kiitos Nikita panostuksestasi joukkueeseen ja organisaatioon. Oot ollut mukana sieltä keväästä 2019 saakka ja paljon ollaan koettu yhdessä. Ollaan voitettu mestaruuksia, ollaan syöty sitä tappion katkeraa kalkkia ja tämä on oikeastaan ollut semmoista niin kuin tunteiden vuoristorataa, niin kuin kilpapelaaminen ja eSports parhaimmillaan on. Ja mitä ikinä nyt aiotkaan elämässä tehdä, niin tuut aivan varmasti pääsemään pitkälle. Sulla on semmoinen luonteenlaatu ja päämäärätietoisuus, että siitä ei varmastikaan jää kiinni. Tämähän tarkoittaa pelaavan kokoonpanon osalta sitä, että Derkepsin tilalle tulee toinen pelaaja. Ja tästä me sitten tiedotamme erikseen. Herranjumalat kanssaan!